Joo, tässä taas. Vaalit lähestyy ja kaikenlaista mainontaa tehdään. Tässä yksi vaalimainos, joka on ainakin hieman saanut huomiota, ainakin somessa, oli tällainen perussuomalaisten ehdokas, joka Laura Jokela Helsingin vaalipiiristäkään, niin oli tehnyt vaalimainoksen, jossa oli niin kuin kahtia jakanut niin kuin normaali henkilökuva ja toisella puolella se oli islamilaisessa hunnussa kai sinänsä. Tämä herätti jonkin verran huomiota, ainakin somessa. Valtamedia pyrkii olemaan kaiken puoli hiljaa tästä jutusta, ymmärtääkseni. Ja siitähän sitten tuli Twitterissä jonkin verran tapahtumaa ja muuta, ja oli sitä muuallakin. Sinänsä kaikilla, no, jossain tapauksessa haukkumisesta ja jossain tapauksessa, no, kai voidaan sanoa, tietynlaisia, no, uhkauksia ja muita. Tiedän, meneekö jossain tapauksessa poliisille eteenpäin tai muita. Kaikki on tulkintavaraisia sinänsä. Mutta tämä oli sinänsä aika mielenkiintoista sinänsä, koska nyt jotkut joutuu ottamaan kantaa tähän asiaan, että mitä pitäisi tehdä. Ja ehkä sen takia valtamedia oli hiljaa, koska se tajuaa, että jos se nostaa tätä julkisuuteen, ihmiset joutuu ottamaan kantaa. Ja henkilökohtaisesti minua hieman jäi mietittämään se, kun tällainen huivia ja muita Iranissa tällä hetkellä on mielenosoitukset, jossa löytää aika tuorettakin kuvaa siitä, miten naiset repii näitä huntuja pois ja polttaa ne niin kuin kadulla osoituksena siitä, että ne ei halua elää islamilaisen hallinnon alla tässä vaiheessa. Ja Suomessa kun tällaisia ottaa, niin no, siitä tulee vähän puhetta, että ollaan niin kuin loukataan vähemmistöjen oikeuksia ja muita vastaavaa. Eli vähän mielenkiintoista, mielenkiintoisia näkökulmia ja muita vastaavaa. Eikä sen takia valtamedia on hiljaa ja muita, ettei poliitikot joutuisi ottamaan kantaa tähän asiaan, koska no, siitä tulee vähän mielenkiintoisia kannanottoja sitten, sit kun kysytään jatkokysymyksiä, oli, että niin kuin tämä Iranin tapaus, mitäs, niin kuin tässä minäkin kyselin hieman sinänsä, että no, mitä sitten näistä Iranin naisten tekosista pitäisi olla, kun ne oikeasti polttaa niitä sinänsä. Tässähän oli vaan tehty niin kuin vaalimainoksia toiselle puolelle tällainen sinänsä. Eli tämähän on mielenkiintoista. Kaikkia sanoista tulee sinänsä ihan mielenkiintoista, mutta ainakin tässä vaiheessa aika järkevä vaalimainos sinänsä, ehkä somessa sai huomiota sinänsä, niin kuin sanoin, valtamedia oli hiljaa. Ja jollain tavalla pitää kai saada huomiota puoleensa sinänsä, ja herättihän tämä hieman mielipiteitä ja muita vastaavaa. Mutta osahan koitti, niin kuin sanoin, olla huomioimatta tätä, koska siitä mielipiteen antaminen asiasta voisi saada vähän liikaa huomiota, ainakin osalla ihmisistä. No, katsotaan miten käy. Vaaleihin on vielä vähän aikaa, että kaikenlaista muuta huomiota varmaan saadaan sinänsä, mukaan lukien kuuluisat vaalilupaukset. Tässä kaikki. Jatkoi.